Parasta opiskelussa on ollut mun koulun tuomat erilaiset mahdollisuudet. Esimerkiksi mun opintoja on muokattu tosi paljon just mulle sopiviksi. Lisäksi tää koulu on palkannut mut kahtena kesänä kesätöihin ja esimerkiksi viime kesänä mä sain suunnitella tänne uuden kahvila- ja ravintolaympäristön. Lisäksi mä pääsin kilpailemaan ammattitaidon SM-kilpailuun taitajaan ja mä sain sieltä ihan valtavan hienoja kokemuksia. Isona mä ehkä haluaisin työskennellä visuaalisuuden, brändäyksen ja erilaisten projektien parissa tai ehkä jopa perustaa oma yritys. Tervetuloa Noora. Kiitos. Kiitos. Ammatillisen koulutuksen suorittaminen kestää suunnilleen 3 vuotta. Siis nykyäänhän se on vähän erilaista, koska jokaiselle tehdään sellainen oma henkilökohtainen polku, kun opinnot aloittaa. Ja Nooran polkuun kuuluu muun muassa sitten 2 tutkinnon suorittaminen. Niin kerro vähän Noora, että missä sä opiskelit ja mitä ja mitkä 2 tutkintoa suoritit? Mä oon opiskellut merkonomiksi 2-tutkinnolla täällä Helsingin Perho-liiketalousopistossa. Joo. Joo, ja mitä se siis, se oli se liiketalousopiston, oliko se tradenomi vai mikä tämä tutkinto? Se on merkonomi-tutkinto. Se on ensimmäinen tämmöinen niin kuin kaupallinen tutkinto. Joo, ja sitten siinä sivussa ylioppilastutkinto on saman aikaan. Joo. Just hyvä. No oliko se selkeä sulle se valinta vai oliko jotain muitakin vaihtoehtoja, mitä mietit siinä valintaa tehdessäsi? No oli aika selkeä. Mä oon aina kiinnostanut tosi paljon tommoset kaupalliset jutut ja kauppajutut ja semmoset, niin se oli selkeänä, että mä haluaisin opiskella jotain siihen liittyvää, mutta lisäksi mä kiinnosti käydä se lukio ja sit mä kauheasti punnitsin, että no meekö mä lukio vai meekö mä sinne amikseen, mutta sit mä kuulin tämmöisestä 2-tutkintomahdollisuudesta ja hain sinne ja pääsin sinne. Hyvä, ja olit siis tyytyväinen ilmeisesti opintoihin. Ehdottomasti, tosi tyytyväinen. No mitä se konkreettisesti sitten oli se opiskelu, että minkälaisia ne oli ne koulupäivät sinulla ja varsinkin sit kun piti yhdistää näitä 2 tutkintoa? Monesti aamupäivisin me opiskeltiin näitä ammattitutkintoon liittyviä juttuja, eli siellä saattoi olla talousmatikkaa tai yrittämisen kursseja, projektikursseja, erilaisia toki sitten vähän, että mihin suuntautui, että suuntautuiko markkinointiin vai kirjanpitoon vai mihin. Ja sitten iltapäivisin meillä oli muutaman kerran viikossa näitä lukio-opintoja, eli ne painotettiin tässä meidän 2-tutkinto-ohjelmassa aina sinne iltapäiviin. Toki sitten merkonomikouluun ja ammattikouluihin kuuluu myöskin harjoittelut. Meillä oli harjoittelujaksoja, parin kuukauden pituisia tämmöisiä settejä, että saatiin sitten käytännön kokemusta myöskin työelämästä. Hmm. Mistä sä oot ollut harjoittelemassa, minkälaisissa yrityksissä? Mä oon ollut kuntosalilla, asiakaspalvelussa ja tämmöisissä markkinointijutuissa. Sitten mä oon ollut tämmöisessä Box by Postissa, mikä on ollut täällä Helsingin keskustassa. Siinäpä oikeastaan. Meillä oli 2 harjoittelua, niin mä suoritin. Joo. Hyvä. Mutta nythän sä oot sitten jo jatkanut eteenpäin, eli olet jatko-opinnoissa, niin mitä sä oot lähtenyt jatkaan opiskelemaan? Joo, mä pidin 1 välivuoden ja olin töissä ja nyt sitten lähdin opiskelemaan tradenomiksi, eli ammattikorkeakoulu on kyseessä ja se on tuolla Lahdessa, LAB-ammattikorkeakoulu. Ja se on niinku samaa kaupallista asiaa kuin tämä merkonomikoulu, mutta ylempi tutkinto sitten ja vähän syvennytään ja sitten erikoistutaan johonkin. No mikä sun mielestä on parasta tässä alassa, jota sä oot valinnut nyt? Varmaan semmoinen monialaisuus, se ei sido välttämättä johonkin tiettyyn ja siinä on paljon erilaisia suuntautumisvaihtoehtoja, varsinkin jos on semmoinen tilanne, että ei ihan tiedä vielä, että mitä haluaa tehdä, siellä on valtavasti erilaisia opintopolkuja ja mahdollisuuksia, mihin suuntautuu. Joo, niin kuulostaa aika erilaiselta, että onko se sitten jotain taloushallintaa niin, tai markkinointia, kyllä, mitä opiskelee. Kyllä, joo. Hyvä. No onko sulla mitään vinkkejä sitten semmoisille nuorille, jotka nyt miettii, että mihinkä he kevään yhteishaussa vaikka hakisivat, että mitä asioita kannattaa punnita siinä, kun sitä valintaa tekee, mitä kannattaa miettiä? No ehkä semmoinen vinkki, että tekee just niin kuin itse haluaa ja mitä
mikä tuntuu oikealta, että ei välttämättä kuuntele, että mitä äiti ja iskä sanoo, että pitääkö lähteä johonkin tiettyyn ammattiin tai sitten lukio, vaan tekee just sillä mitä itse haluaa. Ja myöskin semmoinen juttu, että se ei sido välttämättä, että nyt jos lähden merkonomiksi esimerkiksi, että mun täytyy olla loppuelämän merkonomi. Suomessa on valtavasti mahdollisuuksia jatkokouluttautua tai vaihtaa alaa. Tai esimerkiksi jos aloittaa lukiossa, niin voi ihan hyvin myöskin sit vaihtaa sinne ammattipuolelle. Et se ei ole vielä niin vakava päätös kuitenkaan, että sen voi vaihtaa myöskin ja sillain. Mutta varmasti, että tekee just sillain, miten itsestä kivalta tuntuu. Mä luulen, että on aika ehkä semmoinen niin kuin helpottavan kuuluinenkin neuvo monille, että jos se tuntuu siltä, että jotenkin, että se on niin kuin elämän suurin päätös silloin ysillä, mikä pitää tehdä, niin pitää just muistaa tämä, että nimenomaan, että vielä voi joskus vaihtaakin myöhemmin ja siinä matkan varrella. Ja sitten myöskin se, että Suomessa tosiaan niin kuin mikään väylä ei ole poikki, eli se, että valitsi lukion tai valitsi ammatillisen koulutuksen, niin molemmista voi jatkaa ammattikorkeakouluun ja voi jatkaa myöskin yliopisto-opintoihin sitten myöhemmin. Joo. No hei, miten sitten sä osallistuit myös taitajakilpailuun? Eli aiemminhan me puhuttiin taitaja 9-kilpailusta, joka on tämä yläkoululaisille tarkoitettu kilpailu, mutta taitaja on sitten niille, jotka on jo ammatillisessa koulutuksessa opiskelemassa. Ja se järjestetään tämä tapahtuma aina jossain päin Suomeen, ja siellä on aina kymmeniä tuhansia vieraita katsomassa. Yleensä sieltä alueen peruskoululaiset pääsee tutustumaan tapahtumaan. Ja sitten osallistujia ammatillisista oppilaitoksista on semmoinen vajaa 2000, jotka sitten semifinaalien kautta menee finaaliin. Mutta miten sä, Noora, päädyit osallistumaan taiteakilpailuun? Oletko sä semmoinen tosi voiton tahtoinen ja kilpailuhenkinen ihminen, että heti halusit mennä? No itse asiassa en ole mitenkään, enkä mä ollut miettinyt kauheasti tämmöistä vaihtoehtoa, mutta sitten mun opettaja ehdotti ja mä ajattelin, että otetaan haaste vastaan ja lähdin taiteakilpailuihin sitten ammattikoulun toisella vuodella. Ja mikä sun laji siellä sitten oli? Mun laji oli tämmöinen visuaalinen myyntityö, eli siellä tehdään muun muassa tämmöisiä esillepanoja, mietitään, että miten vaikutetaan ostajaan tämmöisillä visuaalisilla keinoilla. Niin kuin vähän esimerkiksi, että miten joku näyte ikinä mistä. Kyllä, tai miltä verkkosivut voi näyttää, tai se on aika semmoinen laaja. No miten sulle kävi siellä kilpailussa sitten? Mä oon kuullut, että kävi ihan hyvin. Joo. Mä menin ensin tosiaan semifinaaleihin ja pärjäsin siellä hyvin ja sitten jatkoin finaaleihin Ouluun, josta sitten voitin sen oman lajini. Ja lisäksi sitten näissä kilpailuissa valitaan tämmöinen taitajien taitaja, joka se valitaan näistä kaikkien lajien voittajien keskuudesta. Ja sitten musta valikoitui se taitajien taitaja, eli ammatillisen koulutuksen edustaja ja myöskin ammattitaitokilpailujen edustaja. Sitten mä sain semmoisen hienon Toyota Yaris hybridin vuodeksi käyttöön ja kiertelin sitten vähän kertomassa itsestäni ja omasta polustani. Ja semmoinen vuosi tuli siitä sitten. Eli ylitti tosi paljon odotukset tämä taiteenkilpailuihin osallistuminen. Joo. Hyvä. Joo, ja taiteenkilpailuthan tosiaan ne on avoinna ihan kaikille sitten, kyllä, jotka opiskelee amiksessa ja... Ja aina sieltä oppilaitoksesta sit voi kysyä sitä, että millä tavalla pääsee eteenpäin siellä. No miten sitten koet sitä, että kun osallistuit näihin kilpailuihin, että opitko jotain semmoista, mitä ei sitten ehkä muuten olisi opinnoissa tullut opittua tai koettua? Siis itse asiassa koko toi mun laji oli semmoinen, että se monesti on ehkä semmoisten artesaanien, eli toisen tämmöisen ammattialan alla. Eli se oli kokonaan uusi, sitä ei ihan kauheasti siellä merkonomiopinnoissa opiskeltu, siellä oli vain yksi kurssi niin kuin tämmöistä visuaalista, eli mä käytännössä sain sitten oman valmentajan ja me opiskeltiin tämä koko aihealue, että käytännössä se koko juttu oli semmoista uutta, mitä en olisi todellakaan ilman noihin kisoihin osallistumistani oppinut. Joo. Ja tietenkin sit paljon tämmöisiä kilpailemistaitoja opin ja paineensietokykyä ja miten olla esillä. Ja siis paljon valtavasti semmoisia hyödyllisiä taitoja, mitä koen, että vieläkin hyödynnän tosi paljon
Joo, no, mutta se on hyvä kuulla, että sieltä kilpailusta on jäänyt sellaista käteen. Eli kokonaisuudessa voi ajatella, että se oli hyvä vuosi sinulle myöskin tämä taiteen vuosi, jossa... No ehdottomasti, varmaan yksi elämäni ikimuistoisimpia vuosia ja tosi hyödyllinen. Ja valtavasti sain paljon ja sain myöskin jalkaa oven väliin ja sain verkostoja ja sillain, niin kuin, että koko tämä... Varmaan oma elämäntilanne olisi tosi erilainen ollut, jos en olisi lähtenyt noihin kilpailuihin. Eikä tietysti varmaan haitannut sekään, että sai auton alle, niin, ja sai sitä tämän vuoden. Jep, se oli hieno juttu, kyllä. Hyvä. Meillä on siis tänään täällä myöskin toinen taitajien taitaja, eli Noora on, kuten sanoin, vuodelta 2021, ja nyt meillä on sitten tämän vuoden 2023 taiteen taitaja Viljami täällä myöskin, niin onko sulla nyt Viljamille jotain hyviä neuvoja antaa hänen matkalleen, että miten kannattaa hyödyntää tämä taitajien taitajavuosi? No ehdottomasti kaikki hyödyt vaan Viljami irti tästä vuodesta ja tutustu uusiin ihmisiin ja lähde innokkaasti mukaan kaikkiin juttuihin, mihin sua pyydetään ja myöskin ota hyödyt irti tästä autosta, millä saat nyt sit huristella koko tämän vuoden. Hyvä. Kuulostaa oikein hyviltä neuvoilta. Kiitoksia Noora vierailusta. Kiitos paljon.